Missä sä uskot olevas 20 vuoden päästä? En mä tiedä. Jossain roskiksessa. Roskiksessa? En mä tiedä. Se on ihan outan aurinkomaassa rannalla. Toivottavasti elä. Haudassa. Haudassa? Nuori mies. Ootko sä töissä? Joo. Missä sä oot töissä? En mä tiedä. Englannin opettaja. Millä sä liikut silloin muuten? Sähköautolla. Mä luulen, että nopeilla junilla. No ympäristön kannalta toivoisin, että en ainakaan omalla autolla. Kuka sitä ajaa? En mä tiedä, robotti. Jotakin sellaista se on varmaan. No sähkö, semmoset jotkut rakettijutut, niin nehän ei sieltä. Mä oon polkupyöräihmisiä.